Keskustelen tässä kunnallisvaaliehdokas Hannu Merikosken kanssa Tampereen kaupungin talousasioista. Tutustuttuani tähän Tampereen kaupungin tilinpäätökseen vuodelta 2024 vieraspääoma eli velkaa oli yli miljardi euroa ja samaan aikaan kokoomus on todennut, että ei ollut korottamassa verotusta. Miten tämä voi olla mahdollista? Se on Pasi erittäin hyvä kysymys. On totta, että Tampereen kaupungissa investointitaso on ollut varsin korkeana viime vuosina ja tulee osittain sellaisena myöskin pysymään muun muassa tämän ratikan laajentamisen johdosta. Kaikilta muilta osin tämä tarkoittaa talouden osalta hyvin tiukkaa sopeutuskuuria. Tämä tarkoittaa toisin sanoen palvelujen osalta joitakin uudelleenjärjestelyjä. Tämä tarkoittaa henkilöstön järjestelyjä. Se voi tarkoittaa myös kaupungin omaisuuserien myyntiä ja taatusti se tarkoittaa palveluista perittävien taksojen korottamista. Mutta veroasiat sinänsä, niin ne ei ole sinulle kuitenkaan mitään arvokysymyksiä. Ei ole. Niin kuin henkilökohtaisessa elämässä, myöskin politiikassa olen ensisijaisesti reaalivalintojen mies.